Merivoimilla tuntuu puolestaan olevan varaa seisottaa 16 miljoonan euron ilmatyynyalusta tyhjän panttina. Vuosituhannen alussa hankittu tuulialus hyllytettiin pian käyttöönoton jälkeen, eikä sille ole löytynyt vieläkään ostajaa. Mistä vastatuuli johtuu, eli miten on mahdollista, että kalliista ilmatyynyaluksesta uhkaa tulla veronmaksajille hukkainvestointi, arvotonta romua? Tuuli on aika haasteellinen myytävä. Se on osoittautunut vaikeammaksi kuin me kuviteltiin. Kesä 2002. Vielä tuolloin tuuli oli Merivoimissa uljas joutsen, ei suinkaan yksinäinen, ruma ankanpoikainen. Merivoimat vastaanotti tänään lajissaan ainutlaatuisen ilmatyynyalukseen. Meidän tehtävänä on nostaa puolustusvalmiutta ja kykyä niin suureksi, että luodaan sellainen kynnys, joka toivon mukaan estää sen, ettei mahdollinen vihollinen sitten toteutakaan iskua ja hyökkäystä tänne. Se oli erinomainen hankinta. Jos maailma muuttuu ympärillä siinä välillä, niin se on asia, jolle ei aina Merivoimien puitteissa mitään voida. Eli te ette pidä sitä huonona hankintana? Siis hankintahan oli ihan onnistunut. Näin jälkikäteen ajateltunakin. Jälkiviisaus on tietysti toinen laji, että jälkiviisaasti maailmasta löytyy paljon virheitä. Suomen merivoimille rakennettu ilmatyynyalus hyllytetään jo ennen kuin sitä on edes otettu käyttöön. Ilmatyynyaluksen edustamaa iskukykyä ei enää tarvita siinä määrin kuin ehkä meriliikenteen suojaamista. Ja meriliikenteen suojaamiseen muut runkoratkaisut sopii paremmin kuin tämmöinen ilmatyynyalus. Puolustusvoimissa tehtiin siis äkillinen strategiamuutos. Tulevaisuus nähtiinkin ohjusveneissä. Sen takia tuuli jäi ilman 3 sisaralusta ja ilman työtä. Alukseen käytetyt 16 miljoonaa euroa valuivat monien mielestä Kankkulan kaivoon. Puolustusministeriö valtuutti Merivoimat myymään aluksen joulukuussa 2003. Me oltiin aika optimistisia siinä alussa, että näin hyvä tuote, niin se lähtee käsistä melkein heti, mutta osoittautuu, että näin ei ole. Aika kului ja Merivoimat itse asetti tavoitteeksi saada ratkaisu aluksen jatkosta vuoden 2005 aikana. Siitäkin on jo hyvin pitkä aika. Kyllä. Eikö se kuitenkin silloin ollut jo kirkastunut, että sitä on vaikea myydä? Mitään ratkaisua asiaan ei ole saatu? En osaa sanoa, oliko se silloin jo kirkastunut, mutta se on totta, että ratkaisua ei ole saatu. Tässä tilanteessa on nyt eletty useampi vuosi. Merivoimat jaksaa aina vain vakuuttaa kiinnostusta riittävän. Yhtään virallista tarjousta aluksesta ei ole kuitenkaan jätetty. Kuinka paljon ja keitä kiinnostuneet ovat, sitäkään ei olla valmiita kertomaan. Koeajolla ostajaehdokkaiden kanssa on oltu viimeksi pian pari vuotta sitten. Meillä on ollut kontakteja niin eri maiden asevoimiin kuin tuommoiseen merelliseen ympäristöön, öljyporauslautta, offshore-toimintaa ja tämmöiseen liittyviä yrityksiä. Ja kiinnostusta on ihan äskettäin on tullut uusia yhteydenottoja. Mikä niistä tekee varteenotettavampia kuin näistä vanhoista useista yhteydenotoista, mitä vuosien varrella on tullut? En tiedä, mikä niistä pystyisi tekemään sen varteenotettavampia, mutta että autokaupassakin niin ovesta tulee sisään ihan samannäköisiä asiakkaita ja niistä pääosa vaan katselee, mutta se kauppakin tehdään aina silloin tällöin. Tilanne on puolustusvoimille hankala, sillä kalliista aluksesta haluttaisiin mieluusti saada euroja takaisin, ihan jo imagosyistäkin. Puolustusministeriö luottaa yhä Merivoimien myyntiponnisteluihin. Tosin myös museointi tai myyntiromuksi ovat vaihtoehtoja. Kustannuksia siitä syntyy, se on vääjäämätön totuus. Enkä usko, että tuulen romuarvo kovin korkea on. Eli romutuspäätös on erittäin vaikea tehdä. Inhottava päätös. Mahlamäki on vastannut ilmatyynyaluksen myynnistä vuoden vaihteesta lähtien.
Hänen edeltäjänsä piti jo viime vuotta myynnin kannalta ratkaisevana, koska alusta tyrkytettiin niin moneen paikkaan. Mä uskon, että se tämän vuoden aikana ja ehkä ennen syksyä ratkeaa lopullisesti, että saadaanko tämä myytyä. Ja ellei saadaan, niin sitten täytyy tehdä se päätös, että tämä romutetaan. Kuinka pitkään tällaisessa tilanteessa voidaan elää sitten, että odotellaan ja katsellaan ja kuulostellaan? No mä nyt ihan noin passiiviseksi meitä kyllä sanoisin, että vaan odotellaan ja katsellaan. Että kyllä sitä ihan yritetään myydä myöskin niin kuin aktiivisesti. Kuinka kauan, niin kauan kun alus on sellaisessa kunnossa, että se on teknisesti toimintakuntoinen ja näin ollen myytävissä. Kuinka kauan se on? Kyllä se vielä tämän vuoden nyt on aina. Sisätiloissa ei kaikkialla valitettavasti voi kuvata. Pitkään jatkunut myyntityö ei sekään ole ilmaista. Alusta kauppaavat provisiopalkalla laivameklarit sekä Puolustusvoimien oma henkilöstö. Myös aluksen säilyttäminen 2 miljoonaa maksaneella lämmitettävällä alustalla on jatkuva menoerä. Tiedättekö paljonko se nielee rahaa? Se nielee rahaa, mulla ei ole lukuja tässä, en pysty vastaamaan. Tiedättekö sen, että se vie säilytystilaa muilta aluksilta? Meillä ei ole siellä erityistä ongelmaa säilytystilaisuutta. UPin Niemessä ei tilakysymyksestä haastattelua heru. Merivoimien esikunta on kieltänyt kommentit. Tilanne on kuitenkin yhä sama kuin viime vuonna. Täällä on UPinniemen venekalusto on säilytyksessä nyt Taivasalla tuossa sotasatama-alueella ja tähän rakennettuna tuommoisen kevytkatoksen alle, niin tällä olisi hyvä tämmöinen säilytyskäyttö. Milloinko sieltä UPinniemestä sitten alus lähtee muille maille vierahille? No jos me sanotaan ainakin tällä vuosikymmenellä, niin silloin voi olla kohtuullisen varma ennustuksesta. Miltä Tuulen tarina teistä kuulosti? Kertokaa kantanne 3 vartin blogissamme, jota isännöi tuottaja Jussi Eronen. Tuulihankkeella saavutettiin hyödyllistä teknologiaosaamista. Suomi siis tietää kaiken ilmatyynyaluksista, mutta mitä tiedolla tehdään, kun aluksia ei ole eikä tule? Todellisuudessa merimiesten sählääminen harmittaa maavoimissa. Sinnehän hankittiin käytettyjä panssarivaunuja. Tulevaisuudessa aseisiin tarvitaan rutkasti lisää rahaa, joten tällainen tapaus Tuuli haluttaisiin unohtaa. Meillekin ehdotettiin jutuntekoa Merivoimien perinnepäivästä.